sillä välin, kun Mika vielä odottelee ruokia, niin kerro vähän, mitkä fiilikset näin 16 tuntia reissua noin edessä ja tota... Onko tässä vielä 20 tuntia reissua edessä? Todennäköisesti. Mut fiilikset ihan hyvät. Hyvät. Päästy aina lentokentällä, niin mä tykkään aina kun tänne tulee, niin jotenkin on semmonen hyvä ja rento fiilis tietty, että pääsee taas johonkin uuteen paikkaan. Ai että. Mika ei ainakaan viime yö ollenkaan jännittänyt, se nukahti 10:00 ja tasasta kuorsausta kuului siihen vähän yli 8:00 saakka. No ei ollut mitään ongelmia unen kanssa. Ei. Toivottavasti saisi vähän nukuttua tuossa lentokoneessa. Kyllä. Koneessa, että sit me ollaan perillä paikallista aikaa joskus niin kuin 12 illalla. Niin hotellilla varmaan. Hotellilla ollaan silloin, niin sepä on hyvä todennäköisesti silloin ollaan aika väsyneitä, niin saa sit se rytmin käännetty siinä sitten. Mitä kaikkea vähän sit lentokoneeseen mukaan syötäväksi? Pari pussia pähkinöitä ja hedelmiä, semmonen sekoitus ja pitää vielä äärältä käydä hakemassa jotain vettä ja pitää jotain pikkupurtavaa. Siinä lentokoneessa vissi on ainakin yksi ruoka. Ja Mika, sä otit vielä bisnesluokan, joka siis on niin kuin pitää kyllä, että olis toi muuten aika hankka heissu. Joo, bisnesluokka suht elunne oli vielä tuosta kun otettiin. Silloin kun kysyttiin, että koko matka, niin se olisi ollut yli 5 tonnia. 5 tonnia bisnesluokka, niin nyt sai vielä saada. Halpaa kuin saippua. Taas syömässä. Aivan, 9 tuntia reissattu yli. Vähän yli joo. Siinä söinköhän mä 5 vai 6 kertaa sinne. Ne toi ruokaa sinne koko ajan. Hyviä semmosia mukavia pieniä annoksia. Miten ratettaisit ton Finnairin bisnesluokan? No oli ihan hyvä. Pikkusen ois vielä voinut olla niinku jalkatilaa enemmän. Että sanot 10 senttiä, että kun laittoi sen ihan niinku silleen makuasettoon, niin vielä jäi niinku jalka osu sinne perälle. Ja sit kyllä haittas vähän niinku nukkumisessa sitten heräsi. Ei ihan vielä niinku täydellisesti mahtunut, mutta palvelu oli loistavaa sinulle. Aika pirteänä kuitenkin oot. No tosi. Saimme niinku nukuttua sinne 45 minuuttia. Ootko saanut syötyä? Oliko huoka hyvää? Oli. Ja sitä oli tarpeeksi? Sitä oli. Koko ajan ne jotain sinne toi jo tarjosit. Hyvä palvelu. Nyt ensimmäistä kertaa Jenkeissä. Mitkä fiilikset? No, aika hienolta kyllä tuntui, kun pääsi tuosta Border Checkistä pois. Pääsi tänne puolelle, niin kyllä on aika huikea fiilis. Nyt se unelma on niin lähellä toteutua, että jos ei tässä nyt mitään pahempaa häslinkiä tunne. Niin, nimenomaan. On kyllä ihan... En niin kuin olisi ikinä uskonut, että mä niin kuin täällä joskus tuu olemaan, mutta näin pääsi käymään. Kyllä. Eli tosiaan seuraavaksi meillä on vielä San Francisco-lento, siellä sitten pari tuntia reissua. Ja... Mennyt kyllä itse asiassa yllättävän mukavasti, mutta toisaalta tänne tuleminen on ihan jees, mutta sitten kun tulee takaspäin, niin se on ihan nohista. Mutta sen aika ei ole vielä. Niin, nautitaan siitä kun ollaan nyt täällä ja itsekin yritän vielä pikkasen saada syötyä. Onneksi olin sentään siellä köyhien osastolla Mikasta kaukana, se ei ollut koko aika ahtaa. Kyllä Mika mulle pari kertaa toi sinne ruokaa. Huolissaan olin tuosta Jessen juomisesta ja syömisestä siellä. Lököttää ja kattelee vaan sarjoja, eikä liiku mihinkään. Varmaan kahdesti nousi penkiltä. Kahdesti? Niin. En mä tiedä, tohon jotenkin. Siihen kun asettuu, niin... Ei malta lähteä pois, niin saa hyvä asettua. Kyllä. Mutta nyt mullekin totuus on taseessa, nyt ei ole enää bisnesluokkeet. Nyt mennään ihan tavallaan käytävä paikka. Siinä on ainut tietysti, että mahtuuko perse siihen. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, miten Mika mahtuu. Ei vaan viitti hirveästi tuolla koneessa kuvailla tavallaan sitten, kun siellä on niin ahdasta ja ihmisiä. Ja... Mä voin kuvailla sitten sitä hyvin tarkasti, mutta toivottavasti seuraavaksi ollaan Chicagossa. Ei, kun San Francisco. Tuli mieleen, että äiti on ollut huolessa, kun poika lähtee Amerikkaan. Samalla se on ollut innossa ja sitten huolessa. Mä sanoin, että jos mä löydän sieltä jonkun naisen ja jää sinne asumaan. Mutta ei saakeli. Sitä ettei äiti. Toisella puolella maailmaa on poika, niin se on huolissaan saakeli, että lähtenyt sinne. Nyt olisi aikaa etsiä, koska jollakin tunnilla meidän lento on myöhässä. Sä oot sanonut, että ei saa nyt
nyt ruveta sekoilemaan naisten kanssa, että mulla niin. Olet antanut semmosen kielun. Mut maailman vahvimman jälkeen saa vähän se. Vähän niin. Saa. Niin, mutta sitä ei saa äitille kertoa, kun äiti on sitten huolissa. Niin. Oho. Joo. Huomenna julkaistaan ryhmät, 21. päivä. Siis. Onko edelleen, että olisipa Kaijan show-ryhmät? No olisi kyllä mukava, kun pääsi sitä vastaan. Kisaamaan osa se. Aika huikea kokemus. Mitäs meillä noi, nyt nämä tulevat päivät ennen itse kisoja, mitä tässä tulee olemaan? No meillä on, en muista mitä meillä oli huomenna, oliko jotain haastattelua ja tämmösiä lääkärin kokeita ja testejä. Ja, mut haastattelua taisi olla useampana päivänä. Niin ja siis nyt te on niinku lääkärillä käynti, mutta ennen tätä itse kisaa piti myös käydä aika EKG:t läpi ja mitä muuta kaikkea, aika paljon lappoja otettiin susta myös. Kyllä ja piti niinku lääkärin piti niinku kysyä multa kysymyksiä, siinä oli 5 vai 6 sivua niitä, että aika paljon ne kaikki niinku liittyi tuohon sydämeen, että on sydän niinku kunnossa, mutta ei tää niin tää... On tässä saanut paperia täyttää ja vääntää ja kääntää kyllä. Niin, niitä aika, on kyllä ollut. Aika paljon ollut, mutta kaikista on selvinnyt. Ja onneksi olet ollut apuna, niin. Että kyllä mä voin sanoa, että kun mä olisin itse noita englanniksi ruvennut vääntämään, niin voisi olla yes, very good, olisi ollut ne vastaukset. Niin. Ja sielun myynyt. Amerikkalaisen TV-yhtiön. Ne voi käyttää minua miten ne haluaa. Tehkää mitä tahdotte, niin. Aika lailla. Niin. Hohoho, mikä meni vessaan. Tosiaan toi lento oli vähän myöhässä. Nyt ollaan heissattu jo joku 20 tuntia, just laskeuduttiin San Franciscoon. Nyt vielä seuraavaksi mennään hakemaan meidän tavarat Mikan kaa, mikä meni vessaan. Ja sitten täällä pitäisi toivottavasti olla meille molemmille kyyti. Sitten Sacramentoa. Kyllä me ainakin siis sähköpostissa kyllä meille niin kuin ollaan varmistettu, että tosiaan, että mullekin tästä se kyyti on myös samalla tavalla. Toivottavasti sitten vielä hotellihuoneet on ok ja silleen. Mika, nyt te ollaan San Franciscossa. Miltä tuntuu? Hoho, vähän on huono olla. Mikäs nyt silleen? Etkö sano nukkua? Ei sano oikein nukkua. Jotain semmosia pieniä pätkiä. 10-15 minuuttia aina kerralla. Sitä aina havahtui, kun joku kolhasta meni ohi. Mutta niin. Tästä se. Siellä näki sen tää NHL. Okei. Mä en. Joo. Mä katsoin Moonfall-elokuvan. Ne oli aivan surkea. Okei. Mut joo, mennään katsomaan noin meidän laukut nyt. Vielä pari tuntia. Sitten aamulla on heti 8:00. Athletes meeting, että en kerkeä nukkua ehkä joku 5 tuntia tässä. Oh. Hotellilla ollaan, Mika iskeyty suoraan vessaan. Ei autossakaan saanut ihan nukuttua. Siellä, siis monet autot on vaan yksinkertaisesti liian matalia. Jotenkin, kuten oli tääkin. Mika iskeyty vessaan. Sieltä se tulee. Kysytään vielä Mikalta viimeiset fiilikset ennen kuin me ruvetaan nukkumaan, koska Mika oikeesti pitää herätä joskus vittu ihan hetken päästä. Mika. Aika väsyn. Onko pisi reissu, mitä oot tehnyt tai joutunut reissaan? No on tää niinku matku, on tää aika lähellä. Kyllä se kurakaukki oli pitkä, mutta ei se näin pitkä tainnut olla. Joo. Et kyllähän tää... Tuon lopussa alkaa tietysti tuntumaan, kun ei saa niinku nukuttua. Niin se tekee niin. Vähän semmosen heikon olo sitten. Ja sitten ei kuitenkaan tarpeeksi syö juo, niin sit vähän kiukkua tulee ja... No mulla on niinku, ei mulla nälkää ollut. Mä oon ollut vähän pumpissa. No niin. Mä oon kyllä juonut aika paljon. Ja mullakaan ei ole kyllä yhtään reissä tässä nälkä. Mutta oikeesti, nyt pitää ruveta, mä puhun jo vähän tavaroita. Nyt lähdetään Sacramento yöelämään. Joo, mä oon Pepsi Maxia. Niin.
Mut kovin eventti melkein tehty. Päästiin paikan päälle. Niin ja sä kannoit tuon ison tota... Ai saa, ainakin 80 kiloa paino toi. No, mä laitetaan 100. Amerikassa kaikki on niin suuri. Kyllä. Onneksi ei ollut tota... Niinku yhtä sänkyä, vaikka me nyt nukuttaan tässä samassa. Vaikka pyysin. Niin, että vaikka onhan... me nyt nukuttaan tässä samassa. Niin. Kyllä, mä oon siis kameran takana ihan alasti. Hyvää yötä, Mika. Hyvää yötä.